Läppäri! Hei! Rakastuu! Läppäri! Jep! Mä tässä! Väg on, Vintus, väg on. Mä helvetin, väg on. Osu parempi lempi. Heitä pidempään, heitä pidempään. Vielä pitää. Joo, semmonen 2 minuutin case. Kuulet sä, tyttö, kuulet sä? Kun mä tuun jo, en jätä, en sua ikinä, en. Yes, yes! Okei, mennään sisälle. Kiitos, se oli hyvä. Mikä sun nimi on? Hei, ei mut kans liitto, ei kun lopussahan ne kaikki räppärit heittää oman nimet loppuun. Veli-Pekka. Veli-Pekka. Mikä sun räppinimi on? MC-nimeä en tiedä edes vielä. No keksi nyt MC-nimeä. Sä keksi nyt nopeasti joku hyvä. Ehkä heitä nyt joku. VP. Olisiko? Sitten myöhempää. G. MG. Hei, mutta me lähdetään sisään.